pitkään loukkaantumisen vuoksi sivussa ainakin tuossa pari viikkoa. IFK ilmoitti vielä, että Turusen paluuta me saadaan päätyyn Gaatsei Kulos maalilta. Kohta 5 minuuttia varsinaista peliaikaa jäljellä. Ja yleisö elää nyt vahvasti mukana. Heittää Ilves päätyyn. Maalin takana Nikolas Matinpalo. Matinpalo syöttää Parikalle. Ei siinä lopulta pysty paikkaa itselleen tekemään. Matinpalo. Ulander. Maalin eteen. Lines back for the Swiss. On the pop. He'll get forced up there by Otto Latvala. Lundell. Paikalla on kuitenkin Roni Ahonen. Ahosen kääntää laukauksen ja erinomaisesti Laurikainen peittää tilan. Sitten hieman laidasta irti taklaa. Kulmaa, jonne Anton Lundell lähtee ensimmäisenä paikalle. Aleksi Elorinen puolustaa siitä Lundellin. Dyke yrittää kiilata sinne puolustuksen selusta ja pääseekin Dyke Lundelle. Järvinen tulee puolustuksen apuun. Irtokiekkoja. Kuusala. Varakas katkoon keskialueella. Lundell kappailee Polasekin kanssa. Jäinen toki nyt sitten KK nopeasti vaihtaa. Seppälä. Seppälä pysäyttää Lundellin, mutta jäähy. Tänään isä Lundell eli Jan Lundell on poissa. Myös IFK:n leiristä, eli maali. Клад туда в сторону ворот шайбу пуляли, она летела мимо и только лишь 4 сейва совершил Ярослав. Роли Ахонен. Sitten Anton Lundell. Lundellin puolustaa Mario Grimana todella hyvällä TPS keskialueelle jää, IFK trappi hoitaa. Lundell ohjataan laitaa Piskula muutinen Vittasmäki. Ei pääse kiekkoon, Lundell nappaa sen päädyssä. 17-vuotiaaseen se pistetään kuitenkin. Avausmaali ajassa 41-41 videotarkistuksen jälkeen. Syöttömerkinnät Miikka Pitkäselle ja